ja pääasia on kuitenkin se, että seura menestys ja päästäisiin vihdoinkin niin sinne sarjataulukon oikean puolelle. Turku on ennestään tuttu kaupunki. Mulle tuli, että voisi nyt tässä sanoa se, jos tulee se kysymys. Että voisi tässä sanoa se, että tosiaan kun olin siellä. Niin mä voin vielä mainita sitä. Ei kun, hetken, mitä mä sekoin, koska en ihan hirveästi muista, mutta muistan, että suuhygienisti. Mä aina. Treenata ja miksi nyt jää jotenkin aikaa. Mitä mä voin sanoa, että Suomen sarjat on yleensä aika tasaisin. Näin mä tiedä. Mitähän? Onks mitään ehdotuksia mitään nyt on? Toivottavasti jäkkiä vielä.